karampane ekana kysymys, näkyykö Juha-Matti Auranneva matkalla? Joo, siellä se oli vähän pökkäsyt tolouppaan ja linjat oli tipahtanut meidän eteen sillä alalla. Viime vuosi jäi vähän karvasma, kun suhun tänä vuonna ei jätetä mitään sattumanvaraa, että on alusta asti kova ja hyvin kisa alkoi kyykkösellä, miten sitä kakkonen muuten meni? No vähän tuli niitä piskeltyä tossa, mutta kyllä se ihan on. Ykkösellä me tietenkin sikaanit mentiin suoraan läpi. Niin kuin pitää mennäkin. Muuten kisa alkanut hyvin, eli kärki tohinoissa nähdään maalissa. Eiköhän.